Ei saa. Welcome, welcome taas Improma. Täällä on suomi-rappi, täällä on basso. Let's go. Paperi tee TikTokissa. Ja nyt mä oon täällä TikTokissa. Ja tässä mulla on kotona basilikan lehtiä. Tässä on Artekin jakkara. Mä teen tällaisia videoita, missä mä pakkaan tavaroita. Yllättävän paljon mahtuu pikkuhousuja, mutta yhtään matkalaukku. Saanko mä kysyä, mikä on sun lempiruoka? Mä ihan tyhmän tän somevehkeen avasi. Ja nyt mä vaan vituttaa. Ku vittu. Sä jätät jäljen. Pistää banku nuolen käri. Kun muistoks, niin kuin mielis jotain terävää. Asioita, joita voit sanoa autostasi, mutta et pomostasi. Miten se on noin tuhkainen pakoputki? Herranjestas. Siis siihen nähden, kuin vanha toi on, niin maksaa yllättävän paljon talolle. Niin, vaikka se onkin noin ajettu, niin yllättävän paljon se silti narisee. Ei tää ei kyllä kestä enää yhtään perheen kesälomareissua. Ei, kyllä se siitä käyntiin lähtee, kun vähän ronkslaat. Niin. Joo, kyllä mä uudet kumit tähän vaihtasin. En uskaltais pelkillä vanteella vetää. Kyllä jos kytät pysäyttää mut tämän kanssa, niin se on putkareissu saman tien. Riku ja Tunna Nordic Nuorissa. Tää on todella päräyttävä tää murha-ase. Tää on ihan kuin jossain leffassa tai kirjassa. Tää on Suomessa. Tervetuloa murhapaikalle, kun tätä verta on psykedeellinen määrä täällä kaikkialla. Ei saa. Nyt meni överi selkikseen. Seuraavaksi yksi meistä suorittaa. Saa mysteerikuori käteensä, mistä tulee hahmo, tilanne ja tunne ja muut chigaa vierestä. Aleksi. Ai. Nyt jännittää. Mitä joulupukki on tuonut? Hahmo on Ville Haapasalo. Tilanne on lentokapteenina. Tunne on surullinen. Saatana. Mihin mä olen menossa? Tilanne on se, että ei me voida nykyvenäjälle enää lentää, joten meidän on mentävä seuraavaksi parhaaseen paikkaan, eli me mennään Tallinnaan. Onko hatsapureja vielä Tallinnassa? Sanoiko joku hatsapuri? Sanoin hatsapuri. Pestäpä se seerare. Hatsapuri on georgialainen juustoleipä. Hatsa tarkoittaa juustoa ja puri leipää. Hatsapuri on juustoleipä. Ai kiitos. Kiitos.